Toisena kirjauksena oli tarkoitus tehdä varastonmuutoskirjaus. Eli me lähdetään kirjaamaan nyt tällä hetkellä voimassa olevaa varaston saldoa, mikä on mainittu täällä, että se olisi 25 000 euroa. Varaston saldot sijaitsee täällä tileillä, niin täällä 1500 alkuisissa tileissä, eli tuossa on nyt tavarat tilillä saldoa 19 000 euroa. Meillä on täällä taseessa toki muitakin varastotilejä, mutta tällä yrityksellä niitä ei ole käytössä, eli täällähän on keskeneräisille tuotteille, valmiille tuotteille, tavaroille ynnä muille omia varastojaan, mutta meillä on nyt tämmöinen kauppaliike tässä, niin ostetaan ja myydään valmista tavaraa, joten silloin tämä tavarat on se varasto, jossa se alkusaldo on. Eli jos aloitetaan taas täältä tuloslaskelma ja taseen kautta, niin meillä on täällä taseessa vaihto-omaisuus kautta tavarat, niin lähtötilanne olisi se, että täällä olisi 19 000 euroa nyt se varaston arvo, joka on ollut silloin tilikauden alussa voimassa. Ja nyt täällä sanotaan, että 31.12. sen varaston arvo on 25 000 euroa, eli meidän pitäisi saada tämä summa nyt nousemaan 25 000 euroon. Ja miten me tämä lopputulos saadaan aikaiseksi, niin se saadaan aikaiseksi niin, että kirjataan täältä tuloslaskelman kautta se erotus 6 000 euroa. Ja nyt pitää ymmärtää, että kummin päin se varaston arvo muuttuu. Eli tässä esimerkissä varaston arvo kasvoi 19 000 25 000, eli varastoon on jäänyt 6 000 eurolla enemmän tavaraa. Silloin kyseessä on näiden tilikauden aikaisten ostokustannusten siirto täältä tänne taseeseen. Eli kaikki tavarat, joita me ollaan hankittu, eivät ole menneet kaupaksi, eli niiden summat, kustannukset pitää olla täällä taseessa. Tänne tuloslaskelmaan saa jäädä vain kyseisen tilikauden ostokustannukset. Eli ostot tilikauden aikana rivi sisältää ne kaikki tilikauden aikaiset ostot, ja varaston muutoksella oikaistaan sitä summaa vastaamaan sitten sitä todellista tilannetta, eli ne tavarat, jotka ovat menneet kaupaksi, eli on kirjattu liikevaihtoon, niin niiden kustannukset jää sitten enää tänne tuloslaskelmaan. Ja tässä kohtaa siis, jos ajatellaan, että mitä siellä on kirjattu niihin ostokustannuksiin, niin meillähän on täällä nyt useampia tilejä, jotka kuuluvat siihen tiliryhmään, eli siellä on nämä ostot. Sitten siellä on yhteisöhankinnat, siellä on ostorahdit, alihankinta. Kaikki nämä on niitä 4000 alkuisia tilejä, jotka on sinne kirjattu tilikauden aikana. Eli siellä on tasan 500 000 se lähtötilanne ollut näiden kirjausten mukaan. Ja näistä nyt meidän pitäisi saada 6 000 euroa pois niin, että tänne jäiskin yhteensä riville 6 000 euroa vähemmän. Näin. Eli täällä oikaisu niin päin, että se vähentää alkuperäisiä kustannuksia ja tänne se lisäys. Ja nyt sitten katsotaan, että miten se tapahtuu taas tiliristikoilla. Eli meillä on pääkirjassa se tili, jossa tavarat on, niin 1531, ja siellä on debet-puoleisena se 19 000 euron saldo. Eli lähtötilanne on se, että 19 000 on tavaratilin debet-puolella. Tältä tililtä 6 000, toisinpäin, saldo lisääntyi, eli 25 000 euroon piti päätyä tällä tilillä, eli tämä on se, mikä menee taseeseen varaston arvoksi, niin tänne pitää lisätä samalle puolelle, missä se on se alkuperäinenkin saldo, niin se 6 000, jotta tänne jää 25 000. Ja sitten pitää miettiä, että mikä se on se vastakirjaus. Meidän pitää pystyä saamaan se vastakirjaus tänne ostot-ryhmään. Tämähän on sitä 4000 alkusta tiliryhmää, joten jossain 4000 alkuisissa tileissä pitäisi olla varaston muutokselle oma tili. Mennään katsomaan tililuettelosta kyseisen tiliryhmän tilejä. Ja täällä
on erilaisten varastojen muutostilejä 4400 alkusissa ja sieltä voidaan ottaa toi tavaravaraston muutos 4410 kohteeksi. Silloin se menee sinne oikeaan osoitteeseen. Tavaravaraston muutos. Ja tännehän se kirjaus tulee nyt sitten credit-puolelle. Eli tuolla debit-puoli ja täällä credit-puoli, niin silloin lopputulos on se, että tänne tulee se credit-puoleinen oikaisu, kun normaalisti ostokulut on debit-puoleisia, ja sitten tänne tuli se debit-puolinen lisäys, niin saadaan toi loppusaldo 85 000. Ja lopputulemana tosiaan niin taseeseen päätyy se 25 000 € varaston saldo, ja tuloslaskelmaan tulee credit-puoleinen oikaisu sen varaston muutoksen osalta. Näin saadaan tuloslaskelma ja tase näyttämään tällä tilikaudella siltä, että täällä tuloslaskelmassa on kyseiselle tuloslaskelman kaudelle eli tilikaudelle kuuluvat kulut. Eli sekä poistojen että varaston muutoksen kirjauksen ideana on se, että saamme tuloslaskelman todenmukaisemmaksi, eli se vastaa paremmin kysymykseen, että onko toiminta ollut kannattavaa tällä tilikaudella, kun meillä on kirjattu todellakin kustannuksiksi vain tälle tilikaudelle kuuluvat erät, eli poistot, jotka syntyvät siitä, että meillä on rakennuksia ja kalustoa omassa omistuksessa, ne kuitenkin kustantavat meille jotain vuosittain, niin ne kuuluu olla täällä kustannuksena sitten tuloslaskelman puolella. Ja samoin myöskin todenmukainen kuva siitä, että kuinka paljon tällä tilikaudella myytyjen tuotteiden ostokustannukset ovat. Niin silloin tilikauden tuloksesta saadaan se kuva, että onko toiminta kannattavaa.